tekemään rilliin tulet. Nyt tästä pitää sitä rillata. Aloittaa rillikaas. Ihan ohi mennä. Täällä ne on rillit tulilla säättämään. Täällähän meillä on. Täällä on pottuja. Täällä on perhetilan viljapotsas. Ja makkarata tietenkin. Näin sitä odotellaan tässä. Näin se homma toimii. Pienemmässä rillissä tullaan täällä makkarat ja isommassa tehdään tuossa pihviä. Siinäpä on nyt foliossa on nämä potut ollut tuolla rillissä ja maustettuja pottuja ja makkaroita ja pihviä. Näin. Siitäpä sitä ruvetaan syödä. Siinäpä on makkaroita ja pihviä ja pottua ja tuommoista chilikastiketta. Oh. Ai ai ai. Ei voi muuta sanoa tälle annokselle kuin 5/5. Oh. On. Täältäkin Bruno on tekemässä ilikkeitä tuolla. Ja on tuolla foliota levinnyt. Ei hyvää päivää. Mitä siellä tehdään? Häh? Olitko ilikkelemässä tuossa? Mennäpä katsomaan, mitä olet tehnyt. Missä ne kaksi muuta persennuhammoa? Bruno, kun ei kato. Ei niitä syy. Hei, hei! Tänne se folio nyt! Perkele! On se kumma. Joo, tuli sinne aatokkiin huutastua. Huhtastua ohi mennen. Joo, eipä tähän laavan tähän ihmeitä muita. Muuta ihmeitä sinällä ole. Rillasta ja... Kohta laittoi tuossa iltasaana tulille ja... Näin nikkästi. Ei se ottanut se... helvetin... kopterin, niin... akkusta, niin ei se ota virtoa vasta. Vaikka sen koetta se nyt ei ole siitä ennenkin, että se ei mistä sitä koetta, mutta se on joko siinä laturissa vikaa. Eppäli sitten se on siinä laturissa se vika. Kun ei pelitä, niin sanotusti. Mutta eipä sille maha mitään. Se pitää, jaa, katsokaa tätä, katsokaa. Niin tuota... Ja pitääkö teillä uudet akut siihen? Ja saapahan niitä ollakin, niitä akkuja, kun lentoaika joku, se on keskimäärin 7 minuuttia. Niitähän saa useampi sillä ollakin. Tiedättekö mitkä nämä on? Nämä on tuota häpyhuolten levitteet. Nää laitetaan häpyhuolten väliin. Sitten tällä levitetään näin. Nuija, tuosta välistä nuija. Ja siitä sitten... Lipaasta tuota niin. Kielenkäreillä. Oma mammukka, että jos on liian hapokasta sitten, niin ihan sen mukka, että tavaran mukka ja näin. Tosi sen loppu, niin viimeis on tullut rillattua vuonna 2007, niin on sitä jonkun aikaa. Ihan hyvä on rillata nyt tänä päivänä. Sitten heitetään nyt tähän yksi kanava. Minäpä heitän semmosen kanavan kuin Hermukka 65. Kähkähän nimittäin kahta mä saan Hermukan kanavata nimittäin. Siitä tullaan Hermukalta vaikka minkälaista juttua nimittäin näin.
Se on nimittäin... Hei hei!